Moikka moi! Mä haluaisin kertoa sulle tämmöisestä uusinta painoksesta, joka me otettiin ihan joku aika sitten. Nimittäin Elävä uutinen on nyt saatavilla kahdessa upeassa värissä. Löytyy vähän tämmöisellä pinkimmällä kannella ja sitten löytyy myöskin sinisellä kannella. Ja tämähän on muuten aivan samanlainen kuin se aikaisemmat painokset, mitkä on julkaistu. Tästähän on tullut ensimmäisiä painoksia jo 70-luvulta lähtien. Muuten tämä on aivan samanlainen edelleen sisältä, fontiltaan, layoutiltaan kaikki. Eli tämä on siis Uusi testamentti vapaasti kerrottuna. Ja se on juuri se, mikä tekee tästä erityisen. Eli tämä on todella helppolukuinen, mutta samaan aikaan tämä on todella uskollinen kuitenkin Raamatun sille ajatukselle. Ja tämähän on ollut todella suosittu ja monien pastoreiden ja opettajien, raamatuopettajien käytössä. Muun muassa David Pawson niin käytti tätä paljon ja monet myöskin täällä ihan koto Suomessa meille tutut raamatun opettajat ja pastorit on tykännyt tätä käyttää. Eli tämä on helppolukuinen. Tämä toimii hyvin semmoisena väliportaana oikeaan raamattuun tai sitten oikein raamatun rinnalla. No tämähän on myöskin loistava antaa semmoiselle, joka on vasta niin kuin etsivällä paikalla ja ei välttämättä ole vielä ihan oikeita raamattua koskaan avannutkaan, niin semmoisena väliportaana myöskin niin kuin oikeaan raamattuun ja tälleen evankeliointimielessä antaa tutuille ja ystäville niin todella hyvä. Ja sitä ajatusta silmällä pitäen, niin mehän onkin nyt tehty tähän viimeisimpään painokseen semmoinen lisäys, että me on lisätty tänne loppuun tämmönen raamatun punainen lanka. Eli aivan niin kuin noissa 33-38 vanhan käännöksen kirkkoraamatuissa, mitä ollaan painatettu viime vuosina, niin niissä on ollut tämä Jumalan pelastussuunnitelma sinulle. Niin tämmönen tiivistelmä raamatun siitä ydinsanomasta, siitä punaisesta langasta. Että mistä raamatussa on kyse, niin se on myöskin tänne loppuun laitettu. Niin tämä on nyt todella hyvä paketti ja näitä löytyy meidän verkkokaupasta ja jälleenmyyjiltä sitten eri puolilta Suomea seurakuntien kirjapisteistä ja hyvin varustelluista kirjakaupoista. Joten ei muuta kuin rohkeasti tutustumaan ja siitä saa hyvää lahjavinkkiä itselle tai vaikka ystävälle. Moi moi!